asiakaspalvelu Jani. Pasi Viherho, oikein hyvää päivää. Hyvää päivää. Teillä ilmeisesti on tuota sähköpalveluita siellä myynnissä. Minkälaista olisit tarkoittanut tarkemmin? Tällainen on käynyt, kun olen Lahti Energian asiakas. Ja minulla nyt on sitten siellä tuota Helen Oy:llä Lahti Energian tiedostojen mukaan niin odottava sähkösopimus. Okei. Niin kun teillä on Mitä? Olisitko sinä henkilötunnusta vaikka antaa vielä? Ei, koska asia ei nyt oikeastaan tarvi sitä henkilötunnusta. Mä olisin sulta tiedustellut sellaista asiaa, että kun teillä on internetissä näitä lomakkeita, eikö siellä pysty sähkösopimuksen näppärästi tekemään? Kyllä. Niin minkä takia te ette varmenna millään tavalla sitä henkilöllisyyttä? Minä en ole tällaista sopimusta tehnyt, mutta teillä siellä köllöttää sellainen sopimus. Niin olisin tiedustellut Helen Oy:ltä, että minkälainen tietoturva teillä mahtaa siellä olla? Joo, hyvä kysymys. Tuota. Mulla on nimittäin... Toki tekkaa se, että jos tuota henkilötunnus on tuota oikein ja sitten jos ei ole ollut asiakkaana aikaisemmin, niin silloin me toki lomakkeeseen luotetaan. Ja te olette sitä mieltä, että se on niin kuin vahvaa tunnistautumista ja asiakkuussuhde alkaa siitä seisomalta, niinkö? No, mä en toki vastata tästä järjestelmän puolesta ollenkaan, että mä en valitettavasti tähän voi sen enempää lähteä sitten kommentoimaan, että... Mä kävin nimittäin Lahti Energialta hakemassa, niin täällä on yritetty sähkösopimuksia mulle tehdä, mutta kun mulla on määräaikainen sopimus, niin ne ei mene läpi. Niin täällä on Helen Oy ja sitten täällä on Vattenfallia, Energia 247 ja Leppäkosken Energiaa ja näyttää olevan niin kuin Helen Oy:lle. Ootteko te ihan, teidän tietojärjestelmät on tällaisia, kun tässä paperissa lukee 1, 2, 3... Kolme kappaletta Pasi Viherho nimillä sähkösopimuksia siellä teillä Helen Oy:llä, niin meinaatteko te, että asiakas tilaa normaalisti 3 otteeseen sähkösopimuksia ja sähkön toimittajan siirtoa tällaiseen osoitteeseen ja teille ei niin kuin mitkään hälytyskellot siellä ala soimaan? Tässä on muun muassa 28.9. tehty teille Helen Oy:lle sopimus. Sitten on 28.9. on tehty toinen sopimus ja 27.9. on tehty kolmas sopimus teille. Ja ensimmäinen näistä on hylätty ja silti teillä menee nämä tilaukset läpi. Avasin tässä samalla tuon tilauksen, eli Kerrotko mulle, mistä... Netissä ja sä et ole sitä itse tehty. En, no mistä IP-osoitteesta se tilaus on tehty? Tässä näkyy sitä semmoista kuitenkaan. Ja tietosuojavaltuutetun... Anteeksi? Kotisivujen kautta. Kyllä tämä on ihan meidän kotisivujen kautta tehty. Kyllä mä uskon, että tuo IP-osoitekin todennäköisesti saadaan etittyä. Joo. Nythän on niin, että tietosuojavaltuutettu on kieltänyt tai sanonut, että tällaista henkilöturvatunnusta loppuosineen ei saa käyttää asiakkaan tunnistamiseen. Miksi te käytätte edelleen tätä tällaista tapaa asiakkaan tunnistamiseen? Nyt tulee sen verran hyviä kysymyksiä, että onko parempi, että mä laitan henkilölle, joka tästä puolesta vastaa, niin soittopyyntö. Ehkä tämä nyt on sitten kuitenkin ihan sitten selvää pässinlihaa. Mä en jaksa näiden juridisten henkilöiden kanssa kauheasti tästä asiasta säätää. Osaatko antaa jotain ohjetta minulle, miten voisin välttyä jatkossa tällaisilta ilkivaltaisilta sähkösopimussiirtotilauksilta? Melkein laitettaisiin tuohon tuommoinen turvakielto, tarkoittaa sitä, että mitään ei tehdä sopimuksia, jos ei sitten sitä tee meidän paikan päällä toimistolla. Onko muiden asiakkaiden nyt, mitkä kärsii tällaisista ongelmista, aina soitettava varmuuden vuoksi Helen Oy:lle, ettei heille tule sähkösopimuksia? No, mulle ei kyllä kauhean monta tapausta ole osunut kohdalle kyllä.
Eihän täällä ole kuule yhtään ilkivaltaista lehtitilaustakaan täällä Suomen maassa, kun kyselee omilta toimijoilta. Eli asiakkaan pitää omalla kustannuksellaan soitella sinne teille, että älkää nyt vaan tehkö sopimusta minun kanssani, minä en tule teiltä tilaamaan mitään. Näinkö tämä oikeasti varmistetaan siellä Helen Oy:ssä tämä asiakas? Tällainen on meininki. Kyllä, tämä on nyt sitten se, mutta sä, jos et ole itse tehnyt mitään tilasta täällä, niin toki perutaan tämä. Ja miten sitten haluat tuon varmistumisen jatkoon osalta? Oikeastaan mulle on ihan sama, mitä te siellä teette. Mä aion laittaa teistä tietosuojavaltuutetulle sähköpostia. Mitenkä te aiotte korvata tämän minulle aiheutuneen vaivan tästä? Minähän nyt olen joutunut soittamaan ja omalla kustannuksellani sinne ottamaan yhteyden. Kuluttajasuojalain mukaan, mikäli palvelussa on virheitä tai puutteita, niin asiakkaalle tulee korvata kaikki tästä asiasta aiheutuneet kustannukset. Minä voin laittaa laskun tästä tällaisesta asiasta. Minä olen tänään Lahti-Energialla käynyt. Minä olen joutunut ajamaan 50 kilometriä selvittääkseni tätä asiaa ja nyt soittamalla teille sinne. Kenelle minä laitan laskun? Mä voin laittaa tästä reklamaation menemään ja me ollaan täältä sitten henkilön puolesta yhteydessä, kun ollaan mietitty, että mikä tässä olisi nyt sitten paras vaihtoehto jatkon kannalta, ettei näin pääse käymään sinua koskien. Toititte Leppäkosken sähkön asiakaspalveluun. Puhelunne yhdistetään asiakaspalvelijoillemme. Asiakaspalvelu Leinonen. Pasi Viherraho, oikein hyvää päivää. Päivää. Teiltäkö saa sähköä? Joo, myymme sähköä kyllä. Minulla on siellä tilaus, mikä on tehty 22.8. ja en ole kuullut teistä vielä mitään, mutta nythän tämä ääni kuuluu. Katsotaan, sanokko vielä mikä sun nimi oli? Viheraho Pasi Antero. Hetki pieni, kun katsotaan. Tämä on 6.9. on jotain tietoja käsitelty ja sitten 22.8. on luontipäivämäärä. Joo, mä katson vähän mitä täällä meillä sanotaan. Sanotaan pikku hetki. Täällä on niin kuin, että sitä ei olisi pystytty luomaan, mutta katsotaan se. Mikähän siihen mahtaa olla syynä, ettei sähköä teiltä joo, tule? Joo, ihan hetki kun. Elikkä täällä on tästä on tullut verkolta negatiivinen vastaus, eli se viittaisi siihen, että sulla on voimassa oleva myyntisopimus jonkun muun kanssa. Joo. Ja sitten tästä on lähetetty sähköpostilla tietoa sulle, että sun pitäisi olla nyt sitten yhteydessä sinne verkkoon tai... Minkälaiseen sähköpostiosoitteeseen se on tullut? Se on varmaankin tullut tähän, mikä täällä oli, eli Pasi, miukumaukuviheraho.com. Joo, kyllä se mun osoite on, mutta se on jäänyt kyllä mennyt ohi jollain tavalla. Jos tämä olisi ollut mikä tämä negatiivinen vastaus nyt sitten teille on tullut, niin jos se olisi ollut jotenkin positiivinen vastaus, niin olisikos mulla nyt sitten Leppäkosken Energian sähkö käytössä? Olisi kyllä, ja sitten olisi vahvistusilmoitus sulle lähetetty, mutta se on silloin, että jos sulla on voimassa oleva määräaikainen sopimus jonkun muun myyjän kanssa, niin sä et pysty aloittamaan uutta sopimusta kenenkään kanssa ennen kuin se päättyy. Juu, mä tiedän sen oikein hyvin. Mutta kuule, kun tässä on nyt sellainen juttu, että mä en ole ikäpäivänä teiltä yrittänytkään edes tilata mitään sähköä, niin miten on mahdollista, että Leppäkosken Energia voi... laittaa sähkösopimuksen voimaan ilman, että edes asianomainen henkilö sitä teiltä tilaa? Kyllä, tästä on tullut meille tuolta sähkönkilpailutus.fi. Nettisivujen kautta on tullut tilaus. Mutta kun minä en ole sitä tehnyt, mitenkä se juridisesti menee, jos minä en tee sopimusta teidän kanssanne ja te työnnätte sopimuksen minulle, niin mikä sen oikeus, niin kuin juridisesti voimassaolomahdollisuus voi olla? Sitä en osaa sanoa, eli se on nyt sitten ihan, että kun eihän me tästä näe, että kun jos sun naapuri tekee sun nimissä tilauksen, niin se astuu silloin voimaan, mutta silloin sulla on 2 viikon irtisanomisaika, kun sä saat vahvistusilmoituksen, eli silloin sä tietenkin oot yhteydessä meihin ja perut sen sopimuksen. Kukas ne kulut maksaa minulle? Tällaisesta touhusta aiheutuneet kulut?
Kuluttajasuojalakihan sanoo niin, että mikäli tuotteessa tai palvelussa on virhe, niin tästä virheestä johtuen aiheutuvat kustannukset tulee kaikki asiakkaalle korvata. Miten te aiot... Mutta nyt on sinun nimissäsi tehnyt tämän sitten. Säkö et ole tehnyt tätä, niin mistä tämä tilaus on meille tänne tullut? Sehän tässä onkin mielenkiintoista, kun energiayhtiöillä näyttää olevan tämä luottamus internetissä hyvinkin korkealla. Eli minä voin kirjoittaa vaikka Aku Ankka sinne teidän lomakkeelle ja sopimus lähtee voimaan. No sanotaan, että ehkä jos Aku Ankka nimellä tulee, niin me emme tee sopimusta, koska todennäköisesti Suomesta ei sen nimistä henkilöä löydy, mutta jos se tulee täydellisine tietoineen, henkilötunnuksineen, kaikkineen ja osoitteineen ja se löytyy, niin silloin me teemme sen tilauksen, että ei ole koskaan vielä tämmöistä käynyt, että joku olisi jonkun toisen nimissä tehnyt. Niin, mulle sanoo A-lehdistäkin Hilkka Manninen ihan samaa, että ikinä ei ole tilattu Aku Ankka-lehteä tai mistään Aku Ankka-konsernista ei sanota minulle, että ei meillä koskaan ensimmäinen kerta, kun joku tilaa jotain. Mitä te aiotte tehdä tälle asialle? Eikö kannattaisi ottaa sähköisesti tätä pankkitunnistusta käyttöön, jotta tällaisilta tilanteilta vältyttäisiin? Juu, se on meillä ollut kyllä ihan pohdinnassa, en osaa sanoa, että missä vaiheessa menee nyt, mutta tämä ei ole tosiaan ainakaan meille ollut mikään ongelma, että ei ole tämmöisiä tullut koskaan, että olisin kuullut, että joku muu olisi tehnyt, eikä tässäkään nyt sitten se sopimus ole alkanut, koska siellä on ollut sitten se. Mutta sinä kerroit minulle, että jos ei olisi ollut, niin sopimus olisi lähtenyt voimaan, koska minä en ole huomannut tällaista sähköpostia. Kyllä, mutta siinä on 2 viikon irtisanomisaika, eli sen pystyy perumaan silloin. Sen pystyy perumaan, vaikka itse olisi sen tilannut ja tulisi katuman päälle, niin sen pystyy perumaan silloin. Sä oot sitä mieltä siellä Leppäkosken energiassa, että kun minulla on täällä Helen Oy:ssä ja Vattenfallilla ja Energia 247:ssa ja näköjään siellä Leppäkosken energialla ollut näitä tilauksia vetelemässä, niin asiakkaan ongelma on, tai asiakkaan tehtävä on soitella teidän puutteellisen tietoturvan takia ja peruutella näitä ilmoituksia, niinkö? Kyllä, jos sellainen tulee sitten, että ootko sä niinku itse tehnyt tänne? En ole kuule tehnyt. Mulla ei ole mitään osa-aikaa arpaa. Mä kävin tänään omalta operaattorilta, eli Lahti Energialta, hakemassa listan, kun minä aloin epäilemään, että näitä on enemmänkin. Listan näistä tällaisista hylkääntyneistä sähkötilauksista, ja näitähän näyttää olevan täällä ihan riittävästi. Joo, no sitten sulla on kyllä varmaan sun kannattaisi ihan, olisiko ihan kannattaisi miettiä, että kuka niitä sun nimissä tehtailee, että onko siellä joku semmoinen, että sun pitää siihen ryhtyä toimenpiteisiin. Että. Katsos, kun teillä on se tilausjärjestelmä sellainen, että sinne voi ottaa ulkomaisesta anonyymiverkosta yhteyttä ja kirjoitella niitä tietoja. Niitä ei poliisi kykene selvittämään. Tietosuojavaltuutettu muuten sanoo, että kauppaa, luottokauppaa ei saa harrastaa muuten pelkästään sosiaaliturvatunnuksella, eikä asiakasta saa edes tunnistaa sosiaaliturvatunnuksella, mutta Leppäkosken energia näyttää näin toimivan. Selvä, kiitos sulle. Kiitos. Hei hei. Hei hei. Tervetuloa Vattenfallin asiakaspalveluun. Vattenfallin asiakaspalvelu, Toni puhelimessa, mitä voin auttaa? Viherahon Pasi, oikein hyvää päivää. No päivä. Mulla on siellä sähkösopimus. Joo. Niin mä olisin tiedustellut sitä, että kun tää lukee papereissa hylätty ja sun muuta, niin mikä tässä on nyt mättänyt? Oliko teille tullut meidän puolelta joku tekstiviesti tai joku sitten vai? Ei, mutta täällä on, onks täällä nyt hetkinen, täällä taitaa olla yksi, nää on kai hylkääntynyt, että sähkö ei sieltä Vattenfallilta tule. Okei, mä katon. Mikähän siihen on syy? Joo, katsotaan. Eli tässä oli myyjävaihtotilanne ilmeisesti nyt sitten kyseessäkö? Niin, siis ilmeisesti kyllä. Joo, eli sä oot niinku sähkövaihtamatta, ettei oo niinku muuttotilanne. Niin siis tässähän on, minkälaiselta se teillä näyttää se tilanne siellä? Siis meillä näyttää täällä, että tää olisi niinku sähköyhtiön vaihto kyseessä. Että sä oot asunut tässä jo aikaisemmin ja vaihtamassa vaan sähköyhtiö meille. Joo, eli koska se vaihtuu? Siis täällä näkyy, että olisi 11.10. Eli ensi kuun 11. päivä, mutta niin katsotaan, täällä oli kyllä jotain myös. Kuuluu vähän hiljaa se sun äänes. Okei, joo, tässä mä laitan tuota mikkiä vähän lähemmäs. Joo, se on, nyt kuuluu vähän paremmin. Joo.
katsotaan nyt sitten vielä tuolta. Okei, eli koska te olitte alun perin ton tilauksen tehnyt? Tää on ilmeisesti 28.9. Eikä kun hetkinen, tää varmaankin ollut 26.9. Ei. Ai onko se jotenkin epäselvä se sun listas siellä? Joo, siis täällä on siis todella monta niinku erilaista näitä sanomaa, mitä tässä on tullut, että tässä on nyt edestakaisin mennyt, että onkohan siellä nyt sitten semmoinen, että siellä on ollut määräaikaisuutta jäljellä vielä edellisellä. Joo, me ollaan saatu täällä on niinku alunperin niinku 4. päivä niin tätä kuuta, niin me ollaan lähetetty sanoma, että vaihtuu yhtiö. Me ollaan saatu siihen vastaan. Niin kenelle, Lahti Energialle? Joo, kyllä. Niin sinne on lähtenyt sitten verkolle sanoma. Ja sieltä on tullut vastaus, että siellä on määräaikaisuutta vielä jäljellä. Okei, joo, selvä. Mitäs jos sitä määräaikaisuutta ei olisi ollut jäljellä, niin olisiko se sitten siirtynyt sinne teille se sähkö? Joo, kyllä. Olisi siirtynyt sinne teille. Joo, ihan tolleen uteliaisuuksissa haluaisin tietää, että minkälainen sopimus siellä on, mihin hintaan kilowattituntia, onko mitä muita lisukkeita? Joo, odota pieni hetki. Elikkä tällä hetkellä se näyttää, että sitä niinku on, sitä sitten on siirretty, että koitettu vähän kauemmas sitä niinku sen jälkeen sitä niinku sopimusta laittaa, että onko niinku, että kun jos se on vähän aikaa vaan se sopimus siellä määräaikainen jäljellä. Ja toi viimeisin on sitten näyttävästi niinku mennyt läpitte siellä sitten, että sieltä on tullut nyt sitten hyväksytty sanoma meille, että me saadaan, että voi vaihtaa. Mä katson tosta noin hinnat. Koska se nyt sitten vaihtuu? Elikkä se, tällä hetkellä se näyttäisi, että se olisi se 11. päivä, että silloin olisi vaihtumassa. Joo. Miten sitä, voisit sä selittää mulle Vattenfall Oy:n edustajana nyt tällaisen jutun, että kun mä en ole ikinä tilannut teiltä yhtään mitään, niin miten ihmeessä teillä voi olla sopimuksia, mitkä lähtee voimaan ja tulee tälleen ja näin poispäin? Mä en ole ikinä ollut teihin yhteydessä. Okei, no se on hyvä kummallista. Niin voisiko se kenties johtua siitä, että teillä on internetissä avoimet lomakkeet, minne kuka tahansa voi kirjoittaa ihan mitä vaan, että mä voin periaatteessa mennä vaikka teidän lomakkeille ja kirjoittaa sun nime siihen, ja jos mä satun tietämään sun sosiaaliturvatunnuksen ja osoitteen, niin sopimus lähti voimaan. Mitä mieltä olet tällaisesta toiminnasta? Joo, no sillähän se kyllä periaatteessa voi lähteä sitten, jos siellä joku on tehnyt näin. Eikö teillä ole mitään semmoista käsitettä olemassa kuin tietoturva? Te ette niin kuin millään tavalla varmenna asiakasta, ette millään tavalla. Katsotaas. Millä tavalla te olette varmentanut, että Pasi Viheraho tilaa teiltä todellakin sähköpalveluita? Ja toinen hauskuus on sitten se, että millä te meinasitte korvata tämän häsläyksenne mulle? Mä nimittäin tänään hain Lahti Energialta tästä tämän listan, niin täällähän on Vattenfallin tilauksia, niin ainakin yksi on tossa näköjään 4.9. ja sitten on 15.9. ja sitten on näköjään kaksi tilausta 26.9. tehty, niin meinaatteko te oikeasti, että asiakkaat tilaa niin kuin päällekkäin näitä sähkösopimuksia? Siis jos sinne on tullut useampi niin kuin tilausvahvistus, niin se johtuu siitä, että siellä on niin kuin tehty vaan eri ajoille niitä sopimuksia alkamaan, kun siinä on sitä määräaikaisuutta ollut. Mutta niin siellä ei ole siis useampaa päällekkäistä sopimusta tullut. Ei ole tullut, mutta jos minulla ei olisi ollut Lahti Energian kanssa määräaikaista sopimusta, kerroit tuossa aikaisemmin, että sopimukset olisivat tulleet voimaan. Ja siis täällähän näkyy, että sitä on laitettu niin kuin vähän myöhemmin, sitä sopimusta, niin tällä hetkellähän se näkyy, että se olisi niin kuin
tuolta sitten 11. Joo, ei, voin kertoa sulle teille nyt oikeasti tuota, valitettavasti Vattenfall Oylle, että mulla on nyt 2 vuoden määräaikainen sopimus joulukuustakin eteenpäin Lahti Energian kanssa. Ja Lahti Energialla ei käy muuten sitten netin kautta tilaukset silleen, että tilataan ja kirjoitellaan, vaan siellä on vahva sähköinen tunnistus, eli pankkitunnistukset. Ja arvostan tällaista energiayhtiötä, mikä käyttää tällaista vahvaa tunnistusta ja ilkivalta ei tuota, voi päästä mitenkään päin mahdollisesti käsiksi tai niin kuin tapahtumaan tällaisessa yrityksessä. Miten te ajattelitte siellä Vattenfallilla nyt tätä asiaa lähteä hoitamaan tietoturvan kannalta kuntoon? No siis oletuksena nyt on se, että niin asiakkaat kuitenkin, niin kuin asiakkaan henkilötunnus on hänen henkilökohtainen tietonsa. Tietosuojavaltuutetun mukaan näin ei ole. Joo, no mutta mä peruutan tämän teidän tilauksen täältä nyt joka tapauksessa sitten teille, että sen enempää mä nyt en tuolla asialla pysty tässä itse tekemään. Mutta mä voin peruuttaa ton tilauksen tästä nyt sitten tästä hetkestä eteenpäin, jos kertaa tuollaista sopimusta ette ole.